Tervehdys, tervehdys. Hei, no niin, nyt ollaan täällä meidän ranchilla jälleen kerran ja tänäänhän on sunnuntai, huomenna on loppiainen ja tarkoitus olisi vähän tässä viettää aikaa raikkaassa pakkassäässä. Täällä on ihan kiitettävästi miinusasteita ja semmonen miellyttävä meininki, vaikka en kylmästä erityisesti tykkääkään, niin en valita. Ihan jeppis kaikin puolin. Ja sit tossa rakennellaan vähän systeemeitä, katsotaan mitä tänään keksitään. On tosi kivan näköistä. Aurinko paistaa ja... Niin. Maisema on huikea. Tulin tähän järven jäälle hiihtelemään. Täällä on joitakin pilkkiöitä. Tuolla on joku kelka ja tommosen niinkö reen kanssa. Aika jees. Ei voi valittaa. Tästä tulee niinkö ihan kuin olisi jollain, en mä tiedä. Tulee vaan jotain Lappimuistoja mieleen. Upeeta. Toivottavasti teillä oli hyvät pyhät, joulu, uusi vuosi. Ja nyt kaikki muutkin. Tässä sopivasti sattui noita pyhiä niinkö noille arkipäiville, niin tässä on saanut kyllä lomailla aika paljon. Tultiin eilen veljen kanssa tänne näin tuohon meidän mökille ja eilen tuossa saunottiin ja muuten vaan oleskeltiin ja nukuttiin tuossa mökissä toi yö. Nyt ensi yö olisi sitten tarkoitus olla vähän koleammissa olosuhteissa. Tulin tosta jäältä tänne metän puolelle ihan vaan tsekkailemaan, miltä täällä näyttää. Ei tää kyllä niinku ihan mahdottomasti tätä lunta oo, kun varvut kaikki näkyy tossa noin. Sillä mä en tänne metän puolelle tullutkaan hiihtää. Ei sit ois tullut mitään. Tai sit vähintään, että ois ollut sukset pilalla sen jälkeen. Mutta muutenpa täällä on silleen ihan talvinen tunnelma niinkö kylmyyden puolesta ja onpahan tätä nyt ainakin väriksi sitten tätä lunta. Ei ole aivan harmaa. No niin, nyt ollaan täällä metässä ja valmistaudutaan seuraavaksi tekemään rakotulet. Jälleen kerran, tää on nyt 3. kerta kun mä teen rakotulet. Et jos alkaa jo kyllästyttää, niin soita poliisi. Mutta mun mielestä tää on mielenkiintoista ja sitten tässä on aina ollut tavallaan semmonen oppimisen kaari. Ja mä toivon, että nyt 3. kerta niin sanotusti toden sanoo ja tästä tulee erityisen helppoa tällä kertaa. Mä toivon niin, mä en pysty sitä itselleni enkä kellekään muullekaan lupaamaan. Mutta joka tapauksessa mulla on puut tossa lähettyvillä, käydään hakemaan ne seuraavaksi. Me ollaan oikeasti tosi lähellä meidän mökkiä tässä näin.
Mulla olisi ollut mahdollisuus totta kai mennä sinne, missä mä oon aikaisemmin sen tehnyt 2 kertaa. Se on vähän kauempana tossa noin. Mutta lajin helppous viehättää, joten siitä syystä tulin tähän näin. Itse asiassa mä voisin kuitenkin aloittaa ensimmäisenä siitä, että mä laitan louteen tähän pystyyn. Tässä ei nyt ihan hirveästi tarvii valmisteluita tehdä, tää on niin selkeä paikka. Jälleen kerran tää ei ole mitenkään erityisen spesiaalia puuhaa. Te olette nähnyt mun pystyttävän louteita useita kertoja, jos olette tätä kanavaa seurannut. Eli tässä ei ole mitään kovin ihmeellistä. Totta kai nyt kun maa on jäässä, niin täytyy vähän ehkä nähdä enemmän vaivaa sitten, että saa noin varmat paikalleen, mutta eipä siinäkään sen kummempaa. No niin, pienen puuhastelun jälkeen tässä näin louhe on pystyssä. Lisäksi mä havutin aika huolella tän pedin. Tänne on nyt hyvä kerros noita havuja kerätty. Sitten nyt heitin siihen tommosen telttakankaa vielä päälle. Ja voi olla, että mä laitan siihen vielä sadeviita. Ja sitten siihen tulee totta kai makuupussi. Eli tässä on yöpaikka ensi yönä. Tosiaan meidän mökki ei ole tossa ihan hirveän kaukana. Kuitenkin olisi tarkoitus täällä nukkua, vaikka lämmitetty mökki tuossa vieressä. Se mikä vähän rikkoo immersiota, niin mulla on tarkoituksena tässä illan aikana kylläkin käydä saunassa tossa noin, koska sitä mä en pysty vastustamaan, mutta joka tapauksessa tullaan tähän näin sitten rakotulille nukkumaan. Seuraavaksi nyt pitäisi valmistella nämä rakotulipuut. Mulla kävi semmonen hyvä tuuri tässä, että mun veli oli tossa ihan lähellä niin moottorisahan hommissa. Niin se sitten veti tavallaan tämmöiset viilot näihin puihin. Eli nyt mun on helppo kirveellä vaan hakata tästä tavallaan jonkun verran pois jotta noi istuu kivasti päällekkäin. Eli kuten ennenkin, niin nyt vaan sit kirveshommi otetaan tästä pintaveke. No niin, huikea tunnelma. Elikkä meillä on täällä nyt avattu molemmat pölkyt niin sanotusti. Mä oon laittanut tänne tämmöset tukipilarit pystyy molemmin puolin, eli kun toi laitetaan tuohon päälle, niin se ei sitten pääse siitä huojumaan mihinkään suuntaan. Erityisesti tää korostuu siinä kohtaa, kun ollaan unten mailla. Ei synny mitään semmosia stressaavia tilanteita. Mä ajattelin vielä, että mä laitan semmoset narut oikein tähän näin, että nää niinku tavallaan pysyy vielä yhdessä. Sitten mulla on täällä tämmöset palikat, jotka sitten nostattaa vähän noita pölkkyjä vielä. Eli sitten sinne mahtuu väliin kivasti ne sytykkeet. Normaalistihan mä oon tehnyt silleen, että mä laittaisin tässä kohtaa jo ton pölkyn tohon päälle. Ja sitten änkisin sinne sytykkeet väliin, sytyttäisin ja katsoisin mitä tapahtuu. Mutta mä oon myös havainnut tuossa viime kerralla, että siinä tuppaa käymään se, että siellä on niin paljon sitä pärttöä välissä, että sinne ei yksinkertaisesti happi riitä ja sitten se palaa epätasaisesti ja ei hyvä. Joten nyt tällä kertaa tehdäänkin silleen, että mä laitan ne sytykkeet tähän näin päälle, sytytän ton ja vasta siinä kohtaa nostan ton pölkyn tohon noin. Katsotaan miten se toimii. Mä en tiedä, näkyykö miten hyvin. No mennään lähemmäs, niin näkyy sitten. Täällä on tätä haketta jonkin verran, mitä syntyi tosta hakkaushommasta. Niin sitä voidaan käyttää sitten pienemmän nuotion tekemiseen tähän viereen tai sytykkeenä sitten noille. Mä en ole ihan varma vielä, miten mä hoidan ton mun iltaruokailun. Totta kai mulla on mahdollisuudet mennä tonne tupa-olosuhteisiin värkkäämään liedellä. Mutta mun mielestä se olisi aika autenttista, eks vaan, että jos me tehtäis tässä näin myös sitten iltapalaruuat. Hyvä, nyt tässä kohtaa tää toiminta keskeytyy joksi aikaa, koska
ajattelin mennä moikkaamaan vaariani, pappaani tonne missä hän asustelee. Käyn hakee velipojan tosta kämpältä ja lähdetään käymään siellä, joten to be continued. Näkyykö tästä mitään? Hei, mikä on homman nimi? Homman nimi on se, että pakkanen tipahti aika lailla, eli täällä on nyt joku reilu 20 astetta pakkasta. On tuossa käyty saunassa ja muutenkin huollettu. Ainut on, että syöty ei ole vielä. Mä nappaan tosta vähän halkoja messiin, siirrytään sitten tonne leiripaikalle ja laitetaan homma rokkaamaan. Mä pidän kättä tässä otsavalolla, niin te näette vielä, mutta nyt ollaan saavuttu tähän leiripaikalle, se on tuossa takanani. Ja täällä synkässä pimeydessä ruvetaan nyt seuraavaksi sitten säätämään. Eli heti ensimmäisenä laitetaan tuo meidän lämmitysyksikkö tuosta tulille. Se on nyt ykkösjuttu tämmöisessä selviytymistilanteessa, että saadaan tuo lämmitys kondikseen. Sitten sen jälkeen, kun se tosta rupeaa pikkuhiljaa pöhöttää, siinä varmasti menee hetken aikaa, että se kunnolla syttyy niin kuin aikaisemmin ollaan havaittu. Niin sit mä rupean tekemään tosta niin tommoista ikään kuin normaalia nuotiota. Ja kun se saadaan tulille, niin mä voin sitten ruveta valmistamaan iltapalaa tässä näin. Kun saa niinku tavallaan semmosen, en tiedä voiko sanoa hiiloksen tähän päälle, niin sit siitä lisää ton pölky. Osa tää tietysti ollut 100 kertaa helpompi ja nopeampi, jos olisi taas laittanut jotain palavaa nestettä tähän näin, mutta jälleen kerran en halunnut sitä tehdä. Mun mielestä tää on jotenkin autenttisempi, kun tän tekee niinku luonnon materiaaleista. Mulla on joku semmonen fiksaatio sit siihen, että se pitää olla tehty näistä luonnonmatskuista. En mä tiedä, onko siinä mitään järkeä. Tai niinku tässä kohtaa, kun tän nyt on jo tehnyt muutamia kertoja, niin ehkä ei tarvii itselleen näyttää, että se onnistuu näillä, koska sen tietää jo, mutta ehkä se ei sitten ole siitä kiinni, että tarvis asiaa itselleen todistaa vaan jostain muusta. Tässä on tunnelmaa. Mulla ei nyt tosiaan ole tässä siis mitään muuta idistä kuin se vaan, että mä saisin sen alla olevan puun palamaan niin, että kun mä laitan tuon yllä olevan puun siihen, niin sitten se kans niinku palaa. En tiedä miten toimii tälleen näin, mutta tää on tosiaan vähän niinku uusi juttu, niin katsotaan, että toimii. Mitäs tossa näkyy? Tuolla on niinku jo tummaa, että sinne se tuli nappaa tohon alapuuhun, kyllä mä sen näen, mutta mä en luota siihen, että jos mä nyt tavallaan otan tosta noin ylimääräiset sytykkeet veke ja laitan tuohon päällipuun, että se jaksaisi siinä palaa. Se täytyy nyt hetken aikaa siinä saada olla, kun toi on kuitenkin ihan fresh niin sanotusti. Nyt kun toi tossa roihuaa, niin samalla laitetaan tästä näin ruoanlaittotulet. Silloin viimeksi jouduttiin vähän soveltaa sen asian kanssa. Piti löytää puita maastosta, että saatiin se homma rokkaamaan, mutta nyt mä oon tällä kertaa varautunut. Tehdään tosta tommonen alusta. Sitten siihen vähän tuohia. Tosta napataan tuli.
mikäs tilanne meillä on täällä? Tilanne on se, että tännehän tarvii lisätä nyt jo tavaraa tänne meidän rakotuleen. Vieläkään mä en luota siihen, että tää lähtis palaa, jos mä heitän nyt ton päällipuun tohon noin. Niin kun mulla nyt tätä pientä settiä tässä on, niin laitetaan sitä tänne näin. Okei, ruvetaan laittaa safkaa, niin mulla on tässä erilaisia juttuja tulossa. Mulla on tää kattila sitä varten, että voidaan keittää perunoita. Massiivisessa ruokakassissa on myös peuralihamakkaroita, jotka sain itse asiassa työpaikalta. Tosi kiva lahja, arvostan suuresti. Pääsen käyttämään ne ja sitten vielä tämmöisissä niinku olosuhteissa. Niin ihan tosi hienoa. Niin laitetaan toi vesi nyt tohon tulelle. Ei pitäis tossa kauaa. Ei pitäis mennä kauaa, niin sehän tossa jo kiehuu. Sitten voidaan laittaa perunat tonne noin. Ne saa venttaa tossa viltillä nyt sen aikaa. Tässä välissä voidaan ottaa pari tukkeksiä. Tässä tapahtuu koko ajan. Tässä on yllättävän niinku vauhdikas tää meininki. Totuuden hetki, hyvät naiset ja herrat. Tarkastetaan välittömästi, miltä näyttää. Joo, näyttää jännittävältä. En tiedä mitä tästä seuraa. Kyllä tää edelleen niinku, vähän niinku edellisestä kerroista oppineena, niin mulla on sellainen olo, että täällä on semmosia kohtia, missä tavaraa on liikaa välissä. Sinne ei happea mahdu ja se on ongelma. Mut sit täällä on hyviä rakoja. Mä näen sen. Vitsi, tää on jännittävää. Onnistuispa tää. Se olisi tosi siistiä. Kato! Ihan niinku toi palaisi toi yläpuu. Voiko olla? Siis ei ole todellista. Kattokaa liekkejä tuolla puolella myös. Tää on kinkkistä. Tää rakotulen tekeminen ja tämmöstä säätämistä. Mutta nyt kun on tehnyt jo pari kertaa, niin tässä mukamas jotain tietää jo asiasta. Ja siis täällä, missä on ihan selkeä tavallaan rako, niin täällähän tää palaa ihan ilman ongelmia. Oon tätä illan viettänyt toki tuossa sisälläkin niinku lämpimän teekupin ääressä ja muutenkin lämpimissä olosuhteissa. Iskenyt juttua veljen kanssa ja sen sellaista, mutta ja valehtelisin, jos vähittäisin, etten yhtään niinku, ettenkö sekuntiakaan miettinyt sitä, että mitä jos jäisinkin sisäolosuhteisiin, mutta sitten taas toisaalta kun tulee tähän näin ja rupee tähän hommaan, vaikka se tuntuukin niinku aina, ainakin mulla se tuntuu niinku, että tässä on hirveästi aina vaivaa, mikä tavallaan pitääkin paikkansa. Ei tää nyt niinku ilmaiseksi tuu hetkeäkään täällä näin, mutta toisaalta se on myös se jutun suola, että kun sä tässä koko ajan touhuut ja värkkäät. Se on ihme juttu tavallaan, että samaan aikaan sä tiedät, että on tosi jees, mutta silti siinä on
vähän semmoista niinku resistanssia lähtee näihin touhuihin. En mä tiedä mistä se johtuu. Nythän kun tätä katsoo, niin tämähän näyttää periaatteessa aika hyvältä. Mä oon vähän huolissani tosta raosta, että onks toi niin snadi. Pari halkoa tolleen noin. Me voidaan nostaa toi. No niin. Oli tarkoitus nostaa se siis silleen, että se osuu tossa. Hei! Onks nää pehmeitä? No vielä saa vähän keittyä kyllä. Tää on ihan normaalia mun keittiössä. Ei mitään. Kokataan niitä nyt sitten toiselta puolelta. Välillä. Tää on tämmöstä eräkeittiösettiä, että tähän ei niinku... Tää on ihan laitonta jossain sivistyneiden ihmisten piireissä, mutta... Täällä se on vähän eri juttu. No niin. Sitten päästään meidän iltapalan kimppuun, elikkä meillä on 2 keitettyä perunaa ja sitten 2 peuralihamakkaraa. Nämä on kuoriperunoita. Eikä näitä ole pesty. Tätä täytyy syödä silleen, ettei mä tän noita kuoria naamaa. Mä jotenkin ajattelin, että näissä menee kauan. En mä vartonut niitä yhtään tossa, tai niinku vahdannut. Näähän on nyt vähän ylikypsiä, mutta mä oon tainnut se joskus ennenkin sanoa, että ruoanlaitto ei mun mitenkään erityinen vahvuus. Mut sit taas toisaalta niin mä oon ihan hyvä syömään. Niin sit kun ruoka on tälleen vähän, et se ei niinku oo kaikkien standardien mukaista välttämättä, niin se ei haittaa. Mä voin syödä se silti. Aika vaatimattomat eväät. Tai sanotaan, että tää peruna ei ole mitään ihmeellistä, mutta vitsi tää on hyvä. Siis ihan vaan, mä tiedän, että nyt puhuu nälkä. Mutta se on ihan kiva olla silti tyytyväinen. Ihan perusperunaakin. Joo, kyllä tää on jotenkin tosi jännä. Tässä on varmaan niinku tavallaan tässä kyseisessä puussa oli nyt vaan semmonen ongelma, että tonne syntyi tommonen isompi reikä, mikä aiheuttaa sen, että aina nuo poikkipuut palaa tosta poikki. Ja sitten kun se tapahtuu, niin se menee umpeen tosta. Nythän mä laitoin sinne monta poikkipuuta, jotta se nousee niin, että tossa pääsee palaa. Tässä on nyt niin kuin normaali rakotulen tavallaan tulistus menossa. Tuolta se pitää näyttää. Tuolla on ehkä vähän liian äkästä meininkiä. Ja sitten erityisesti just se, että noi poikkipuut tulee aina palaa poikki. Mä en tiedä, miten toi käytännössä tulee menee, että palaaks toi niin isoksi toi reikä tuolla sitten. Täytyy vähän katsoa. No mut joka tapauksessa nyt tässä kohtaa on aika siirtyä tähän peuramakkara tilanteeseen. Täytyy kyllä sanoa, että on tässä niinku meininkiä silleen. Me oltiin tuossa marraskuussa reissussa Keniassa taas. Siitä on nyt 2 vuotta, kun me oltiin siellä viimeksi. Ja ihan huikea reissu. Lämmintä, tosi upeita maisemia. Ja siis niinku mä nautin todella paljon. Mutta nyt sit näissä olosuhteissa täällä näin nämä tilanteet vaihtelee. Mut joo, sit
täytyy olla ihan rehellinen. Että nyt kun on lomat tullut käytettyä Kenia-reissuun, niin totuus on se, että mä en pysty lähteä vaeltaa Lappiin niin kuin tekee semmosia, tiedättekö, viikon parin reissuja, mitä nyt tällä kanavalla on totuttu joskus näkemäänkin. No niin, täällä ollaan laitettu itsemme levyksi louteeseen. Sitä on turha yrittää tässä kuvata, kun ei se näy, mutta mä oon makuupussissa täällä näin jo valmiiksi. Ja kello on 10 hujakoilla. Rako tuli tossa hiljaa väräjää ja tuo sellaista lämpöä ja tunnelmaa tähän. Nyt mun mielestä tosi kivasti, niin kuin huomaatte, mulla on tuolla tommonen tosi epäammattimaisen näköinen viritelmä meneillään. Mutta se näyttää toimiva. Ja se on nyt ainut asia, mikä mua tässä tällä hetkellä kiinnostaa. Mulla on hyvä fiilis tästä näin. Katsotaan miten tää toimii. Mä aion nyt koteloitua tänne näin ja ruveta lepäämään. Päivä on ollut pitkä. Se on ollut myös erittäin miellyttävä. No niin, huomenta tältä Rakotulilta. Kello on vähän vaille 7. Ja musta tuntuu siltä, että mä rupean tästä nousemaan. Tuli meillä näyttää tältä. Eli se on vielä olemassa. Se on palannut koko yön. Ei ole tarvinnut kertaakaan mun oikeastaan sitä säätää. Se mitä voidaan havaita, niin se on kyllä aika lailla finaalissa. Ja se lämmitysteho niin kuin tässä vaiheessa on kohtuullisen maltillinen. Eikä ole palannut ihan täysin tasaisesti, niin kuin voidaan havaita. Mutta palannut kuitenkin. Ja tuossa yöllä oli semmonen mielenkiintoinen juttu, että mä heräsin jossain kohtaa semmoiseen niinku ääneen. Ja mä tajusin, että tää sataa. Mä tiedän, että satoi ainakin lunta. Sen mä näen niinku tässä ympärilläni. Mut mä en ole ihan varma, että tuliko myös vettä. Jotenkin se kuulosti ihan niinku vesisateelta. Ja mä olin silleen, että ei tää voi olla mahdollista. Että täällähän on niinku pakkasta ihan älyttömästi. Mutta siis se niinku tavallaan ropisi tätä mun majoitetta vasten. En tiedä. Joka tapauksessa nyt pakkanen on kuitenkin lauhtunut jossain määrin. Mä luulen, että nyt ei ole kuin korkeintaan 10 astetta pakkasta. Joo, rinkkakin on ihan tässä tomussa, kun siis eihän mulla käynyt mielessäkään, että täällä saattaisi jotain tulla taivaalta, kun oli sen verran pakkasta. Silloin kun on pakkasta, niin silloin yleensä ei tule mitään taivaalta. Tässä on niin käynyt ihan klassinen, että tässä on mun makuupus, ei kun tässä on takki. Takki on aivan lumessa. Ja sit taskukin on jäänyt auki silleen, että sinne on satanut lunta sisään. Ja tää rinkan suojahuppu, jonka pitäisi olla tässä päällä, niin sekin on totta kai lumettunut tolleen noin. Niin tässähän on käynyt niin sanotusti vanha-aikaiset, mutta näissä olosuhteissa se ei haittaa. Ja tää ehkä vaan niinku muistuttaa siitä, että joo, eipä sillä rinkan suojahupulla ihan hirveästi tee mitään, jos ei sitä laita. Mutta no joo, semmonen accidentti. Tää on niinku tavallaan kaikki tää maa peittynyt tästä näin tämmöiseen höttöön ympäriltä. Näkee myös tästä loven vaatteesta, että sit on satanut tuohon noin. Joo, kyllä tässä on edelleen ihan lämmin istua tässä tulilla, mutta nyt kuitenkin on koettanut se hetki, että täytyy ruveta laittaa pikkuhiljaa pensseleitä penaaliin ja
Ja paketoida tää homma. Eli ihan hyvä testi jälleen kerran. Ja tässäkin varmaan niin kun tätä miettii kotimatkalla, niin tulee semmosia oivalluksia lisää. Nyt kuitenkin täytyy ruveta tosiaan lyömään systeemitä kasaan ja meillä on lähtö tossa muutaman tunnin päästä veljen kanssa. Joten mun täytyy tässä ruveta laittaa kakkosta silmään. Niin kiitos paljon teille taas videon katsomisesta ja nähdään tulevaisuudessa jälleen. Moi moi!